No niin, haloo se Antti. Päällikkö joutui aika pahan paikkaan tänään. Sentteriksi. Onko pahin paikka, mihin on kiekkoilijana joutunut? No on joo, ehkä sentteriksi. Että toisessa kaudella pelasin laiturina, että se oli vähän ehkä vapaampaa. Siinä vaan mentiin ja meillä oli ihan vaan selkeät silloin tehtävät. No, mutta otettiin aika puolustuksen kannalta ja silleen varmistelle, että oli vähän linjojen hakemista, mutta oli ihan kivaa. Kyllä mä niin kuin nautin, että jokainen vaihto oli kiva. Onko se jotenkin, vapauttaako se pelaaja, kun tommonen pääsee hyökkäämään? No onhan se sillä omalla tavalla vapauttaa, mutta on siinä iso vastuukin. Et sit kun huomaa, että on myöhässä, niin sit rupeaa hapottaa, kun rupeaa paikkaamaan sitä luistelulla. Että siinä on niinku hyvät ja huonot puolet. No, tuliko yhtään semmoista tilannetta, että aina mähän onkin hyökkäjä eikä puolustaja? No siinä alivoimalla tuli vähän, että siinä oli pikkusen myöhässä ja sitten meillä meni laiturin kanssa, siinä oltiin eri laiturin kanssa, mitä oltiin sovuttu, niin hän luuli, että mä pelaan pakkina ja antoi sitten eri ohjeet ja mä huutelin eri ohjeet. Et siinä on käydä vähän kylmät, mutta ei tullut maalia, niin se on positiivista. Miten se muuten, mennään tuonne Meriläisen Akatemian ajoille, niin kuin tuonne junnuaikoihin, niin miten susta tuli pakki? No mä olin D-junnossa, vielä olin hyökkääjänä ja aikanaan Pohjola-leirille mentiin hyökkääjänä ja sitten Räisäsen Marko ja Pykkäräisen Sami pisti mut pakiksi, että se on sun homma ja vastenmielistähän se oli silloin, mutta siitä tuli sitten pakiuraa, että olisiko se C-junnossa sitten ollut pakiksi siirtyminen. No se aikansa kirpasi ja sen jälkeen sitten? No aikansa kirpasi ja silloin sanoi junnu valmentaja, että oot maajoukkuessa kun pelät pakkina ja vuosi siitä ja olin 16 vuotta maajoukkuessa Kajaanista, että ehkä heillä oli se tietotaito. Joo, mutta tuommoinen paluu menneisyyteen, niin se aina piristää pelaajia. No onhan se tällä vanhalla iällä ja nautitaan näistä kaikista vaihdoista ja peleistä, kun terveenä saa olla, niin kyllä näistä pitää nauttia. Onko tässä nyt riskiä, että pelaat sentterinä sitten lopukaan? No ei, sitä pitää kysyä tuolta valmennuskopilta, että mä pelaan ihan missä vaan, että kunhan vaan saatais voittoja raavittua, niin ihan sama missä. No, sanoit tuossa terveysasiasta. Tässä on parin kauden aikana monta keskustelua käyty, kun ei mennä roppa kestää, että se on varmaan se ykköstoive, että pystyisi niinku pelaamaan terveen kauden. No on joo, että taas kauden jälkeen selkä leikattu, että nyt on 13 kuukauteen kaksi kertaa iso selkäoperaatio tehty ja se on molemmilla kerralla 4 kuukauden kuntoutus. Että kyllä se näillä kilometreillä on ollut haastavaa ja mieli on ollut maassa ja paljon on jäänyt pelejä väliin. Että nyt kun tuntuu terveystilanteelta hyvältä, niin kyllä nyt pitää nauttia jokainen reeni ja jokainen peli, että mitä saa olla terveen. No eikö tuu semmoinen olo välillä, että antaisi jo olla? No ei, kyllä se vaan palo on tuohon voittamiseen ja nauttii tästä niin paljon, että nyt ei ole vielä tullut sellaista, että meillä on niin ammattitaitoiset lääkärit, että kyllä ne kertoo sitten kun on siinä riskillä, että nyt ei ole enää terveellistä, mutta kaikki on mietitty, mutta nyt ollaan onnellisia tässä tilanteessa, että pystyy pelaamaan. Kinnunen, tuuhan takaisin. Kinnunen kävi tuossa virnuilijoissa. Tuuhan haastatteluun. Minkälainen ketjukaveri se toi Kinnunen oli? No onhan se huikee. Kainuun vahvin mies, niin siinähän on mukava oli pelata laiturina tai sentterinä. Ja hän antoi mulle sitten sentterin ohjeet, että kun on ikänsä pelannut sentterinä, niin hän sitten antoi kyllä hyvät ohjeet. Ja oli tarkalleen sovittu, mitä tehdään, ettei mennä ihan homoilaisena sinne. Että iso apu olikin näistä kyllä. Ja Piipponen Nikko vaihteli siinä laidoilla, niin tosi hyvin kyllä päästiin niin kuin jyvälle. No kaksi Kainuun Moilasta siinä niin kuin vierekkäin. Sekin on tavallaan jotain semmoista niin kuin yhteenkuuluvuuden tunnetta. No on se spesiaalia, että mä otan sen oppipojaksi, en mä tiedä allekirjoittaako se, mutta se on mun oppipoika. Ja, nyt ollaan huonekavereita reissuilla ja tehdään Kineestä huippusentteri tai laituri, riippuu nyt missä itse pelaa. Niin, sepä on silleen. Semmoinen sivujuone tähän, Keränen tuossa kärppäpelissä, niin se lupasi kovasti taklata. Pitikö lupauksessa? No ei kyllä pitänyt, että kyllä jarrutti pari kertaa ohi, että nauriskelinkin siinä, että milloin se tulee. Että no se oli mun kannalta hyvä, että kyllähän Kertsi on kova taklaa ja tulee välillä vähän rapatessa roiskuu pikkusen ylilyöntejäkin, että kyllä siellä saa hereillä olla, mutta ei onneksi mulle kopsahtanut nyt. Mitä se on muuten se jääkiekkoilija ystävyys, niin kuin tuolla, mitä se tarkoittaa tuolla jäällä?
No totta kai tilanteiden jälkeen sitten pystyy aina vähän naureskelemaan, mutta kyllä tietysti tietää niitä inside-juttujakin vähän vanhoista pelikavereista, että kyllähän niitä on kiva kuittailla. Kyllä mä ainakin tykkään siellä säheltää ja kuittailla. Ja. Mutta sitten pitää aina muistaa, että kun kuittailee, niin sitten pitää olla pää ylhäällä, että sieltä voi tulla entistä kiukkuisempi kaveri. Että harvoin sitä katsotaan, että onko miten hyvä kaveri. Että kyllähän tilanteet mennään loppuun ja toivotaan, että ollaan pelin jälkeen kavereita. Niitäkin on käynyt, että ei aina olla. Ollaan ehjänä. Mitäpä muuten Noroselle sanoit, kun vetelit pitkiä poikia? No ei se mitään, se oli vähän ihmeessä ja itsellekin vähän sattui. Ja ihan hyvin se kilpeä antoi ja maillaan tuonne haarojen väliin. Että kai se vanha hänärimokki tietää, että miten kiusataan niitä, jotka maalille tulee. Että, ja yllättävän hyvässä hengissä. Mutta siinä oli jotenkin semmoista tunteenpaloa, kun Halonen painoi sinne maalille. No ei, siinä meidän tehtävä oli tuoda energiaa ja pelata joka tilanne loppuun ja näin sitä yritettiin. Joo, mutta 3 kovaa peliä takana. Mitäs sitten? Joo, hyvät pelit pelattiin. Pistesarake näyttää vähän vähemmän, mutta mun mielestä se oli tärkeä nyt, että meillä oli se EHL loppu oli niin alta rimaa, että mun mielestä se on ollut nyt tärkeä, että me ollaan saatu se kurssi käännettyä ja peli niin kuin oikeille huomille, mutta se voittaminen vielä puuttuu, että sitä meidän pitää harjoitella, että nuori joukkue, että meidän pitää tietyt tilanteet pystyä pelaamaan tylysti ja voittavasti, että ennen kuin se laiva lopullisesti kääntyy. Anna meille kaikille joku selitys sille CHL-2 viimeiselle, 0-9. No se oli jo isät vastaan pojalta, että me ei oltu valmiita, ei käsittele sitä pakkovoittotilannetta, eikä taidettu olla matkustamiseen eikä mihinkään ihan valmiita. Et se oli kyllä harmittava ohi viikonloppu. Et siinä oli paljon loukkaantumisia ja oli vähän kokoonpanon vaihdoksia ja oli kaikkea, mutta ne on näitä selityksiä, että kyllähän ne numerot oli tylyt, niin se varmaan oli sitten se oikea se kohtuus siinä vaiheessa. Ja nyt on isät herännyt. No isät heräsi tohon noin, että nyt kun saadaan vielä kaikki pojat mukaan, niin eiköhän tämä siitä lähde. Joo, ja sitten IFK:lle kuokkaa sitten. No IFK, meillä on hyvä historia ollut tuolla vanhassa hallissa pelata ja meillä on hyvä sieltä voittohistoria, mutta se ei tule automaattisesti. Et kyllä tiukkaan paikkaan joudutaan siellä, että siellä on kovakuntoinen IFK, mutta iloisin mieli lähettää. Ei se auta kuin kerätä tankit täyteen tänään ja huomenna ja kohti sitten perjantaita.